Valokuva sen kertoo. Arvoituksen lähtölaskentaan 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eli 5.4.32 kello 10. Silloin alkot avattiin kieltolain jälkeen. Tämä jono odottaa ovien avautumista Iisalmessa, Pohjolan ja Savonkadun kulmassa. Kuva on yksi Iisalmen kameraseuran digitaalisen arkiston Iisalmi-aiheisen kuvien aarteista. Niitä tässä juoksee kokonainen vuo samalla, kun näemme myös nykykuvaajien parhaimmistoa. Joulukuussa 1952 Iisalmen Sanomien ilmoituksessa kutsuttiin amatöörinäppäilijöitä ja asian harrastajia Ylä-Savon kamerakerhon perustavaan kokoukseen. Nimeksi tuli Iisalmen kameraseura ry. Kokouksen päätteeksi Olvin omistajiin kuulunut teollisuusneuvos E.V. Åberg esitti ottamansa värikuultokuvasarjan Keski- ja Etelä-Euroopasta. Heti aluksi tarvikkeita päätettiin hankkia yhteistilauksella, järjestää jäsenille alustus yökuvauksesta, kuvaus, retki- ja valokuvauskilpailu. Seuran talous oli aluksi hyvin tiukka, eikä sillä ollut 50-luvun lopulla varaa maksaa Suomen kameraseurojen liiton vuosimaksuja. 1960-luvulla toiminnan piristyttyä sekin onnistui, ja mukaan tuli myös kaitakuvaajia, jotka toimivat seuran jaostona. Myöhemmin Iisalmen kameraseura valittiin Suomen kameraseurojen liiton vuoden seuraksi. –1970-luvulla seuralaiset saivat kuviaan läpi Suomen kameraseurojen liiton vuosinäyttelyyn. Tuolloin suosittiin fotografiikkaa, solarisaatioita eli kuvia, joista harmaa sävyjä oli poistettu. Toiminta piristyi entisestään, kun seura sai oman laboratorion Nuorisotalon alakertaan. Vuonna 1972 kaupungissa järjestettiin ensimmäinen valtakunnallinen Iisalmen kameratapahtuma, jonka yhtenä perustajana seura oli. Nelikantakilpailuja alettiin puuhata Kuopion, Varkauden ja Pieksämäen kameraseurojen kanssa. Kansalaisopisto järjesti valokuvauskursseja, joissa seuran jäsenet opettivat. 70-luvulla kameraseura pääsi käyttämään Keskustan koulun alakertaan valmistunutta laboratoriota. –1980-luvun alussa seurassa oli hiljaista. Elämä virkistyi jälleen 90-luvulla, kun luontokuvauksen harrastajat siirtyivät seuraan Iisalmen luonnonystävien yhdistyksen jaostosta. Kaupunkiin valmistui kulttuurikeskus vuonna 1989. Sinne saatiin jälleen uusi laboratorio, jossa valmistettiin myös paljon väripaperikuvia. Seuran 40-vuotisjuhlassa nähtiin sen historian ensimmäinen multivisioesitys.
Ryhdyttäessä 2000-luvulle jouduttiin pohtimaan sitä, että seuran on satsattava koulutusta digitaaliseen kuvaamiseen ja digitaaliseen kuvan käsittelyyn. Moni vielä ajatteli, että antahan laitteiden kehittyä ja hintojen halventua. 2000-luvun alussa Iisalmen kameraseura lähetti suuren valokuvanäyttelyn Kiinaan. Digitaalitekniikka vyöryi 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä kovaa vauhtia. Vannoutuneimmatkin filminikkarit ostivat digitaalisen kameran. Kansainvälinen filmijätti Kodak ajautui velkasaneeraukseen. Tietokoneohjelmat kehittyivät yhdessä kameroiden kanssa. Vimeo oli siirtynyt valoisaan huoneeseen työpöydille. Valtaosa harrastajista alkoi tallentaa kuvansa niin sanotussa raaka- eli RAW-muodossa, jossa kamera ei automaattisesti säädä kuvaa millään tavalla. Kameraseuralla on nykyisin interaktiiviset nettisivut, muun muassa tiedottamista, keskustelua, arviointeja, jäsenten gallerioita, kuukausittaisia luontokuvakilpailuja, arkistoja ja blogeja varten. Vuonna 2011 seura järjesti Juhani Aho-aiheisen näyttelyn. Siinä kirjailijan tekstejä yhdistettiin valokuviin. Näyttelystä tehtiin myös kirja. Näyttely oli esillä myös naapurikunnissa. Juhani Ahon syntymästä tuli kuluneeksi 150 vuotta. Aho oli syntynyt Lapinlahdella ja vaikuttanut paljon myös Iisalmessa. Seura tekee vuosittain kuvausretkiä eri puolille maata. Muun muassa Lieksan kolilla kuvataan tykkylunta, Utajärvellä kotkia. Karhuja ja susia tähdätään Suomussalmen Martinselkosella tai Kuhmon Viiksimossa. Joillakin seuralaisista on omat kuvauskojut. Useana vuonna Iisalmen kameraseuralla on ollut oma näyttelyosasto Kuopion erämessuilla. Viime vuosina Iisalmen kameraseura on kouluttanut jäsenistöään entistä enemmän. Koulutus on painottunut digitaaliseen kuvan käsittelyyn. Nuorisojaosto alkoi kokoontua vuoden 2013 alussa. Tänä ja viime vuonna seura on kuvannut ja koonnut ahkerasti uutta nyky-Iisalmi-aiheista kirjaa, joka julkistetaan seuran 60-vuotisjuhlassa. Seurassa on myös poikkeuksellisen hyvin näyttelyissä menestynyt kuvaaja. Ilkka Niskanen on saanut näyttelyhyväksynnöillä lyhyessä ajassa useita arvonimiä. Hän on muun muassa ainoa, jolla on sekä Suomen Kameraseurojen liiton eminenssikuvaajan että kansainvälisen valokuvataiteen järjestön FIAPin mestarikuvaajan arvo.